No niin mä ilmasin. Vittua tää menu tekee. Joka kerta me pudotaan sitä juoda. Jään tähän näin. Kun oot saanut tarpeeksi vauhtia, sun pitää painaa sitä vitun nappulaa ilmassa. Nyt! Ei! Seuraavalla. Noniin nyt! Oh my god! Oikeastaan se joka vittu niinku... Okei. Noniin. Tää on hyvä. Mistä sä tommosen saat? Nyt vittu! Okei, voit sä nyt vittu ankkuroida, niin mä tulen siihen. Ei mitään vittua! Nyt vittu! Sori. Oh my... Mä en... Tää olis Mä tapaan tän vitun pingviin. Mitä vittua? Pitääkö sinä alas mennä? Ei. Oh my god! Okei. Okei. Mitä vittua? Mitä mä tein? Mä hypin ylöspäin! Oho. Oh my god, vedä vaan. Sun pitää vittu vetää mua! Osaatko sä näitä vitun kontrolleja? Tähän on ihan ets. Mennäänkö me hakemaan se vai eikö mennä? Siinä on vasta kysymys. Kiinnostaaks meitä niin paljon, että me halutaan liukua tonne vitun alas? Roikuta Hetkinen. vaan. Ei me kyllä taideta. Joo, ei vittu lähelläkään. Vedä mut ylös. Oh my god, miten vitus noin kauas pitäis päästä? Tuo on vitun mahdoton. Oh my god. Kisku. Oh my god, tonne seinään. Molemmat ottaa ainakin aluksi kiinni. Tänne asti! Brady ja Freddy on ihan paska.